No niin, näin täällä sopeanas. Täällä taas 39 taas. Mun on tekemässä smoothieita taas tänään. No niin, eka laitetaan sinne pikkasen maitoa. Laitetaan maitoa. Ja seuraavaksi laitetaan sinne maitorakkaa. Maitorakkaa. Ja seuraavaksi laitetaan sinne vähän suklaata. Mä olin tuota vähän tummelejättiin. Mä olin tummelejätin tuolta näin. Ja lämmitin niitä. Ja viimeisenä laitetaan sinne. Laitetaan se mansikkahilloa. Nyt tämä on täällä ja ei ku blendaamaan. Ei ku blendaamaan. No niin, nyt tää on valmista, sitten maistetaan tätä. No niin, sitten maistetaan tätä kippis ja kulaus. Ei oikein niin kovin hyvää ei ole. Oliko muutama suklaa eikä liikaa oli? Älkää tekö perässä. Älkää tekö tätä smoothieta, ei ollut kovin hyvää. Joo, älkää tekö tätä smoothieta, ei ollut hyvää. Hyi, älkää tekö. Mä olisin luullut, että hyvä smoothie ei ollutkaan. Mä annan tälle 1/5. Ei ollut hyvä. Ja kiitos, että kiitos ja moi. Nähdään taas. Moikka!